Okei, kamera käy. Raportti junasta. Ollaan matkalla Los Angelesiin. Meillä on kaverita täällä. Mahtavat maisemat. Kauhea meininki täällä. Tää tuli hulluja saakeli tuolta äsken sitä asemalta Anaheim Stationilta, mutta mitä ne on. Varmaan kännyssä kaikkien miettii. Tältä aika maisemia. No niin, nyt me ollaan Losissa. Tuo kaveri näyttää niin kuin saakeli Matrixista, mutta me ollaan Losissa kuitenkin. Edespäin vihdoin. Grand Central Marketia. Minne kaverit meni? Tuolla oli noi kaverit. Jossakin tuolla ne mun kaverit on tuolla. No niin, täällä se nyt ollaan. Ei hulinaa kitta, täällä sitä nyt ollaan. Tässä oli Jossu ja täällä on Killu. Killu Kirppu, tähtireportteri. Onko raportoitavaa? Ei oo raportoitavaa. Ei oo. Joo. Kiitos. Nyt matkaraportti on Venice Beachiltä. Meillä on tässä vesi ja tuolla on tuo torni, toi lifeguard-torni. On hirveen kuuma. Aurinko täällä porottaa ja nahka palaa. Pitää lähteä suojaan. Ja nyt me ollaankin sitten takaisin tätä juna-asemalla. Junille mennään ihan tuolla noin. Kirsi ja Jossu menikin tuolla. Kiitos näkemiin, tosi antoisa reissu oli tällä kerralla. No niin, kiitos. Iloinen retkeemme Los Angelesiin on päätöksessä. Olemme Oceansidein juna-asemalla. Tässä on meidän Jossu ja matkavieras ja Killu Kirppu. Tähtireportteri ei hirveästi reportoitavaa tänään. Mutta kiitos seurasta.